Jussi Kujala, nykyään Kupsin keskikentällä, kuitenkin tamperelaisena kun olet, niin pitää nyt kysäistä, eli musta makkara vai kalakukko? Musta makkara. Ja miksi? Maistuu paremmalta, on kalakukkoakin nyt testannut ja on sekin hyvää, mutta kyllä musta makkara on parempaa. No niin, mutta nyt takaisin Veikkausliigassa ja kuten sanottu, niin Kupsissa, niin mikä sinut toi Kuopioon? No Kups oli hyvissä ajoin liikkeellä ja tarjosi isoa roolia ja mulla oli pitkä loukkaantuminen takana ja halusin taas alkaa nauttia taas jalkapallosta, kun on vihdoin kunnossa, niin se Kupsin tarjous tota houkutti, että on iso rooli tarjolla, niin lähinnä sen takia ja sitten Kupsilla on nyt hyvä meno päällä, niin siihen oli kyllä hyvä liittyä. Niin, no nyt tällä hetkellä Suomen Cupin puolivälieriin, mutta liigassa on startannut hieman tökkien. Voitko hieman kertoa, että mikä on mennyt näissä avauspeleissä pieleen? No, liigan avaus on aina tasaisia pelejä ja ne ratkee pieniin asioihin. Meillä on tullut kaksi rankkaria vastaan ja yleensä pelit sitten liigan alussa ratkee tämmöisiin pieniin juttuihin. Ja ollaan oltu siinä vähän epäonnisia. Ennakkokaavailussa Kupsi on sinne yläviisikkoon ennakoitu. Miten sinä näet Kupsin tavoitteet ja mihin voi joukkue yltää? No kyllä me sitä sarjan yläpäätä tavoitellaan, mutta sitähän aina voi tavoitella, että se pitää näyttää tuolla kentällä. Ja nyt on ollut pienestä kiinni nämä tappiot, mutta kyllä meillä tavoitteet on sinne yläpäähän. Sinä olet Hollannissa joitain vuosia viettänyt, niin mikä olisi semmoinen tärkein oppi, minkä olet sieltä saanut? No kyllä se on semmoinen jokapäiväinen ammattimaisuus ja sitten reeneissä täytyy myös näyttää parastaan ja sitten semmoinen tasaisuus varmasti tarttunut sieltä ja sitten kun pelipaikan saa, niin siitä pitää kyllä kynsiä ja hampaa pitää kiinni, että muuta joku toinen kaveri vie sen, että koko ajan täytyy näyttää edukseen kentällä. Onko se jotenkin nyt jäänyt harmittamaan, että se ulkomaan ura ei sitten pidemmälle auennut? No kyllä, se olisi toiseenkin suuntaan voinut mennä, mutta on tyytyväinen nyt Kupsissa ja on kyllä hieno palata taas jalkapalloon. Niin, no loukkaantumiset ovat nyt takanapäin. Mikä on miehen kunto? No hyvä kunto, ei kivistä jalkoja ja joka päivä voisi vaikka pelata. Mitä sanoisit, että mitä Jussi Kujala tuo Kupsin keskikentällä? No toivottavasti semmoista nopeampaa pallon siirtelyä ja sitten jonkun verran ohjausta ja sitten semmoista vähän tekemisen meininkiä.